Erittäin loistavaa päivää teille kaikille, hyvät naiset ja herrat. Mitäs teille kuuluu? Älkää nyt pelästykö, tätillä on tässä äänenmurros menossa tällä hetkellä. Kyllä se sieltä vielä tulloo. Laila Kinnunen, ole hyvä, pistä valoon. Yön vaipan alle on jo jäänyt maa, on tullut aika valot sammuttaa. Vain varjot vakavina paikallaan, nyt käyvät uneksimaan. On valo jäänyt pieneen ikkunaan, ken valvoo ajatukset seuranaan. Hän omaa ystävänsä kaivaten, näin laulaa toivoen. Kevät on vallaton, kertoin sen. Nyt soitan kuulen, näin onnistuu. Vuorolaulu kun lauletaan, tässä kumpikin oksallaan. Saamme kauemmas kuulumaan, kutsun rakkauden. Aikaa kuljeskella omia teitä, keventyneitä, pidentyneitä, aivan mennä vain. Aikaa ajatella juttua monta, uskomatonta, tuntematonta, aivan kuinka vain. Käskemättä laulaa. Sellainen urpo
tapaksi kesän ja auringon. La Dolce Vita on ollut kaikki tuossa loista niin. La Dolce Vita ei aihetta kyyneliin. Minä sain nykyelämän ja mua vaan, mitä osasin onnea anoa vaan. Jälkeen kaiken nyt saatansa sanoa vaan. La Dolce Vita. La Dolce Vita. Om jag frågar dig, säger du nej. Frihet har vi väl. Om du frågar mig, vad vår frihet är, svarar jag så här. Vem av oss är fri? Fri att tänka själv. Att därför står bara den vi är. Att göra fel, fångar i ett spel där den lycka får leka med. Arvoisa yleisö, seuraavassa ehdotuksemme Euroviisun juontajaksi Helsinkiin 2007. No niin, oikein hyvää keskiviikkoiltaa ja taas tässä joulua odotellessa enää 2 yötä kilpaillaan. Nyt on jokerikymppitonnia ja isommat rahat pelissä ja 1000 markkaa, 1000 lappusta. Keksi se heti, kun se vuoro. Tai 1. Hei, pian kauan. Niin, minä en kuudellut sitä. Niin. Hei taas ja onneksi oli enemmän kuin 2 päivää joulua. Mä nimittäin tuossa lähtiessäni tuolta tänne studioon, niin jotenkin vaan meni sekaisin. Olen niin innoissani, mutta luojan kiitos, tässä on paljon enemmän päiviä vielä. Mä en ole mitään 2 päivässä ehtinyt mitään tehdä. Kinkkuu, niin nyt ihan relax vaan. Tälleistä tulee yhtäkkiä lisäaikaa. Ihana. Niin orientoituu ensin siihen, että on enää vaan 2 ja sit huomaakin 15 minuutin päästä, että onkin 9. Tai noin suunnilleen. Hei, tilanne on semmonen, että hiki menisi tulla, johtuu kynttilästä tai jostain muusta, mikä johtaa 2600. Tässä 10 uutiset hyvää iltaa. Yhdysvalloissa äänestetään parhaillaan tulevasta presidentistä. Neuvottelut uudesta tulosopimuksesta saatiin käyntiin tänään. Poikkeuksellisen vaikeiksi luonnehdittujen neuvottelujen takarajana on tämän kuun loppu. Kuopiolaisessa Pölläkälahden päiväkodissa on tänä syksynä seikkailtu satumaailmoissa tavallistakin enemmän. Ja sää jatkuu pitkälti poutaisena ja aika lämpimänä. Etelässä sää jatkuu poutaisena, mutta varsinkin idässä voi olla pilvilauttoja. Ja lopuksi käymme pienessä italialaiskylässä Rooman pohjoispuolella. Paikkakunta on nimittäin kauttaaltaan suomalaisen saunakulttuurin läpitunkata. Saunakulttuuria, italialaista saunakulttuuria käsitellään perin pohjin vielä aamulla huomenta Suomessa. Näkemiin. Tanssi tähkösten kanssa. Hyvät naiset ja herrat, kutsutaan lavalle upea Kristiina Elsten.
kansan hukka, kuillain kun tunnen läsee. Tummat silmät, ruskea tukka, niihin kerran langeta sain. Syrjällään on sydänlukka, rakastan niin häntä vain. Elämäni tyhjäksi luulin, ja sitten hän jo saapuikin. Kun hänen äänensä kuulin, se tuntui niin kuin lentäisin. Miten niin kaivata poikaan, vain miestä yhtä ainoaa. Ja sisälläin kuinka soikaan, niin sydämen laulun hän saa. Viivaan heikun keikun halivat soidaan, hän kaakavasti heilukkelee. Hän suks minun liikutusokon hautaan ja nyt haluaa kaikki koiraspuoliset urot, korvat verrelle, tunnusadot pystyyn. Leski-ihmistä ollaan kans täällä talolla. Tuli häneks niin, Aulis vainaan, vei rasvaa solu. Kun oli makkara, ai se paras ystävä, et jos täälläkin on nyt sitten laivaa, innokkaita leskimiehiä, virileit sinkkuja tai muuten vaan villei sailoreit, niin ihan voi minun lähestyä tuolla Spaxtaxil Innovation Shown jälkeen. Welcome! Terse! Ja voitteja! Ja sydämellisen hauskaa iltaa kaikille! Silja Julman matkustajille! Me tulemme Loimaalta! Ja lähdettiin ihan vartavasti fiilistelemään. Mun nimeni on Kaasinen Pirjo, mutta viides kun huutelette, niin kyllä pää kääntyy. Kas Pirjo rakas ystävä, kun on kaameet, späklointi ollut lehdistös, tästä et kuka juontaa viisut. Kun valitaan näin ja on näin sitä pelkosta ja paasosta ja näin, ja nyt on kasvanut Leppi Lami, mutta kuitenkin, kun minulla olisi ihan tässä kuule vankka ehdotus. Loimaalainen voima kaksikko, tikkakerho, juureva harrastus, tällainen ihan ruohonjuuritasolla tulisi kuule kansan parista. Vähän niin kuin tää Lördikin, kun oltiin Rovaniemet. Kansan parista noustiin, pantiin naamia kuule syillä naamia naamaa ja voitettiin. Menestys oli. Syksee oli heti kuule. Sehän on ihan hyvä idea ja varmaan olisi, uskoisin, tilanne saattaisi olla hyvinkin väkevä. Ja kun kerta kaikkiaan on pätevä asuvalinta jo valmiina, niin kuule kun on jäähalli, niin tulee kylmän vihat kuule sinne tottumattomalle tai valapäälle. Niin kun on jo vahva lämmin hallari ja ruskovilla alla, niin ei tuu pissivikaa vai juota sieltä näin. Ja minullahan on loimaalaista katumuotia parhaimmillaan. Rotsi on ihan kuulkaa tepoililta. Te mennä kyselee, jos on hajakokouvia, minä on niin koppia ne viereen käsissä. Ja sitten haavetta pidän kesät talvet, että saa alueen ilmaa. Enkä minulla on kiva naisellinen korkokenkä. Tää näyttää nahkaat, mutta tää on ihan tämmönen semmoslovakialainen vesivahinkokenkä. Ja please, tänne on. Niin kauan
you're still sleeping. There's nothing to say, our time has run out. You took me to bed, that's what you were seeking. But you don't even care what I am about. Finland 12 times.